No siihen on totuttu kyllä, että on ollut jopa viikonkin pituisia. Aikaisemmin oli niitä myrskyjä. Tammikuun puolessa välissä oli tämä tykkylumikausi täällä, niin se oli torstai-illasta seuraavaan maanantaihin puoleen päivään saakka yhtä jaksosta 88 tuntia. Puitten päälle jäätyi sitä lunta niin paljon, että ne alkoi taipua näille linjoille. Käytännössä joitakin hetkiä, että koko kunta oli pimeänä. Se on mun mielestä se hurjin. Yksi kokonainen tuotantopäivä jäi 2 vuoroa tekemättä. Ei pystytty aloittamaan. Sähköä oli vaan aika ajoin. No nyt ollaan taas siinä tilanteessa, että tuossa vähän ennen yhtä on mennyt sähköt poissa ja talo on pimeänä ja meidän tämä asukaskunta on semmoista, että niille tämmöiset poikkeukset on aika vaikeita ymmärtää. Tämä liiketoiminta loppuu siinä kohtaa, kun sähkö loppuu. Se on meidän suurin yksittäinen kuluerä ja ollaan täysin riippuvaisia sähköstä. Tavallaan tämmöinen sähkökatko, niin eihän se voikaan katkaista sitä työntekoa maatilalla, että se on pakko jatkua, mutta se lisää sitä työmäärää. Että vaikka itsellä oli ihan riittävästi työtä kyllä siinä tämän tilanteen, niin siitä huolimatta käytiin jelppaamassa sitten naapureitakin. Sitten on 6-7 astetta oli sitten, kun sähköt tuli. Mutta kyllä sitä pärjästähän tottuu vanha olemaan. Monen kanssa tuli puheeksi, että pitäisi olla joku tämmöinen turvasuunnitelma. Saattaa olla esimerkiksi kylissä ihmiset, eihän me tunneta välttämättä kaikkia eikä tiedetä, että asuuko. Tai onko jossakin joku vaikka kesämökkiläinen motissa jossain. Jollakin tavalla tämmöisissä kriisitilanteissa niin voisi Savovoimakin yhteistyötä tehdä viljelijöiden kanssa. Me pystyttäisiin auraamaan heille teitä valmiiksi niihin kohteisiin, minne he on menossa korjaamaan tai tekemään tämmöisiä avustavia töitä. Jos laitetaan kaapelia maahan, niin se varmaan voisi olla parempi, mutta onko sekään sitten ratkaisu?